No. Mutta se mitä mä itse voisin kehottaa, että ainakaan sitä ei haittaa, että lisätään arvostusta, kunnioitusta ja kiitollisuutta. Joo. No siitä on aina hyötyä. Niin, toi on kyllä toi on tuo erinomainen pointti. Ja just se, että ensi arvostaa itseä, sitten pystyy arvostamaan muitakin. Tervetuloa Kempen podcastiin. Tämän podcastin koko idea on päästä pureutumaan syvemmälle mielenkiintoisten mielten syöväreihin, joten ei muuta kuin aloitetaan. Oikein paljon tervetuloa. Tämä mä muistan mä muistan kun eka kertaa mä tapasin sut. Se oli kahvi SM Skab. Jätkä tuli sinne tämmösen arkun kanssa. Itäkeskus, muistatko? Kahvi SM Skabat ja sitten jätkä tuo tämmösen arkun pöytään. Ja siitä lähti niin kun jätkä laittaa sitten kahvia menemään ja laitat melkoiset yrtit ja voitit tässä mestaruun. Eikö se mennyt näin? No eipä tällä semmoinen sama arkku se oli. Oliko se tämä arkku? Se oli juurikin tuo ja tarinat oli erikoista ainakin. Joo, silloin mä muistan, että okei, tässä on niin kuin erikoismies kyseessä, joka mielenkiintoisella koktailla. Muistatko sä, millä reseptillä sä voitit? No tarkkaa reseptiä en kyllä muista. Se oli maailmanluokan resepti. Todellakin. Kippi sille. Joo. Ei mitään, siis mulla tulee susta mieleen lähinnä tämmönen niinku idea tietynlaisesta alkemistin polusta. Sä oot niinku harrastanut sitä ajattelua. Niin meillä oli puhetta, että mikä olisi aiheena ja sä ehdotit sitä alkemiaa. Sitten mä mietin sitä, mä oon pohdiskellut paljon sitä alkemiaa ja mä oon jonkun verran harjoittanut kivassana. Mutta mitä se tarkoittaa? Jossain määrin kaikessa voisi nähdä se alkemia. Että mikä tahansa asia, niin miten me saadaan sieltä jalostettua parempaa. Ja alkemessa se perus on tavallaan, että meillä on jotakin raskasta materiaa, esimerkiksi lyijyä, ja sitten me tehdään sitä kultaa. Se on se niin kuin tuollainen klassinen alkemia, viisasten kivelle, miten se onnistuukaan. Mutta se on jännä. Siis mä oon itse paljon miettinyt, että mitä muuta me voitaisiin muuttaa kullaksi. Ja mitä se kulta lopulta on, jotakin mikä on arvokasta. Ja mitä se on, mikä on arvokasta, niin se on jotain, mitä me arvostetaan. Eli se tarkoittaa, että meidän kokemuksessa me koetaan se arvokkaaksi. Ja sitä kautta on tavallaan itselle tullut vahvasti tämmöinen kaava, että miten me saadaan jonkun arvoa nostettua. Arvostamalla sitä. Se on niin yksinkertainen, mutta silti se on niin syvällinen. Ja se on ehkä se niin kuin alkemessakin tavallaan se prosessi, mikä pitää käydä. Että me voidaan esittää vaikka sanoja ilmoille, mutta ne jää aika ontoksi. Esimerkkinä voisi sanoa, että kaikkeus on valtava, mutta ei se tarkoita mitään. Mutta sitten jos me koettaisiin, mitä se tarkoittaa, että oikeasti kaikki mahdollinen, kaikki mitä on olemassa, niin kuinka iso se on, niin se on tosi valtava. No, niin kuin totta kai. Tosi syvällisiä, mielenkiintoisia aiheita. Ja jos samalla tavalla niin kuin tuo käsite esimerkiksi, alkemia, se on niin laaja käsite, niin kuin mikä tahansa käsite. Jostain syystä meillä se valikoituu tähän, koska me ollaan molemmat vähän alkemistia. Säkin oot kuitenkin tuolla ympäri maailmaa kiertänyt ja siis meillä on ollut, ei ole ensimmäistä kertaa, kun meillä on erikoiset liemit kupissa. Mutta huomatko, miten rupesi jännittää heti, kun laittiin tuon. Tavallaan meillä oli hyvä momentti tässä. Ja sitten yhtäkkiä me yritetään muuttaa sitä johonkin uuteen muottiin. Että nyt me aloitetaan tekemään tämmöistä ja virallisesti yritetään olla tässä. Niin siinä on alkujäisyys. Joo, eikä siinä. Joo, siis ei tää on ihan hyvä fiiliksen podcast. Ei tässä ole mitään ei mulla ole siis niin kuin itsellä sen suhteen niin kuin jotain agendaa, että
tämä keskustelu täytyisi mennä johonkin suuntaan välttämättä. Että niin kuin vieraiden kanssa aina niin kuin, itse tykkään niin kuin podcasteissa, jos on niin kuin hyvä fiilis ja se hyvä tunnelma. Ja se hyvä intentio takana. Että niin kuin mä näen, että se on niin kuin tärkeää ja välttämättä se, että sen täytyisi johtaa jonnekin tai mennä johonkin. Niin ei se ole niin kuin se itsesarvo aina välttämättä yksistään. Tuo on mielenkiintoinen ajatus. Mä kohta palaan tuohon, että mikä mun agenda saattaisi olla, mutta joo. Tuo intentio oli hyvä. Mm. Niin kysytään näin, että mikä oli intentio, että miksi sä haluaisit niin kutsua mut Kemppe-podcastiin, kuuluisaan Kemppe-podcastiin? Ei siis no, mun mielestä se oli yksi niin kun intentio, että mä oon nähnyt ja tuntenut sut jostain eri yhteyksistä ja sitten päässyt tutustua suhun. Ja mun mielestä mä oon mun podcastiin kutsunut mielenkiintoisia ihmisiä, joilla on mielenkiintoisia ajatuksia. Ihan vaan vaikka lähtien tosta, että mitä sä voit kahvi SM-mestaruuden ja miksi se oli just sun kahvi, mitä sä teit, millä tavalla sä ajattelet vaikka alkemiasta, koska monihan ajattelee esimerkiksi niin, että se on niin kuin vähän niin kuin vanhoillinen tapa ajatella. Ja siinä ei ole välttämättä mitään järkeä tai mitään hyvää, mutta kuitenkin esimerkiksi nykylääketiede jossain määrin ainakin on niin kuin sille pohjalle perustettu myös. Ja sitten, että me hukattaisiin täysin vaikka siitä jotain tiettyjä viisauksia ja saat sitä tutkinut ja sitä tietä mennyt, niin mielenkiintoista niin kuin tavallaan haastatella sua noista ajatuksista. Mm-hmm. Siis mä mietin alun perin tavallaan niin monesti multa kysytään vaikka, että mitä sä teet, niin kuin peruskysymys. Ja sitten mun on, tavallaan se on niin peruskysymys, että mun on tosi vaikea vastata siihen. Koska niin kuin säkin tiedät, että me voidaan tehdä elämässä aika paljon eri juttuja. Mm-hmm. Ja vuosien varrella varsinkin jos on, niin kuin, siis yksi mitä mä oon tehnyt, on seuraa sitä innostusta. Mm-hmm. Että mikä tavallaan mua oikeasti vetää puolensa, mikä mua oikeasti innostaa. Ja monesti se on huomannut, että siinä on joku juttu. Mm. Siinä on jotenkin, siinä on energiaa ensisijaisesti. Mm. Ja tuo on jännä tuo, no energia on aika tärkeä. Tuo alkemia on vaan, siis mä tavallaan koetan vähän purkaa, että mä en halua assosioitua nyt täysin siihen yhteen niin, käsitteeseen. Ei, että meillä on tuolla tämmöinen premissi. Ja sitten se, mitä mä halusin haastaa tavallaan, niin kuin, että miten sä esittelisit mut. Ja miten mä esittelisin itse itteni. Tavallaan sitä ajatuksena vaan. Niin, joo, ei siis ei mulla ole susta niin kuin jotain tarkkaa määritelmää itse mielessä. Miten sä itse esittelisit itsesi? Se on jännä konsepti, varsinkin nyt, jos meillä on potentiaalisesti siellä, ei me tiedä kuka tätä katsoo. Mm. Voi olla, että tontut katsoo tuolla kulman takana. Tai sitten voi olla, että tuhannet ihmiset katsoo sitä internetissä. Mm. Ja voi olla, että jotkut on samaa mieltä jostain asiasta, jotkut voi olla ihan eri mieltä. Jotkut voi olla sitä mieltä, että meidän pitäisi kieltää, että noin ei saa puhua näistä asiasta. Mm. Tai mistään asiasta, jotka on jonkun tietyn totuuden vastaisia. Mm. Ja se on jännä. Se on jännä. Ja sitten tavallaan niin kuin se, puhut sitä agendasta, intentiosta, niin jotenkin jos me tehdään teille video siellä, niin mulla on tärkeä se, että jos mulla on jotakin nimenomaan arvokasta annettavaa, niin miten mä saan tuota, että me voidaan kyllä jutella, pistää kamera pois ja jutella muuten vaankin. Mutta jos me tehdään podcastia, niin meillä on joku juttu, mitä me halutaan tuoda, joku arvokas asia, mitä me halutaan jakaa. Koska me ollaan mietitty paljon asioita ja me ollaan fiilistelty paljon syvästikin asioita. Ja me ollaan tultu moniin oivalluksiin ja lopputuloksiin ja huomattu omassa elämässä, että näissä on niinku, nämä on arvokkaita, niistä on hyötyä meille. Ne auttaa meitä kokemaan jotenkin vapaammin tätä elämää. Kyllä. Miten sä lähtisit itse niin kuin miettimään sitä, että mitä sä itse haluaisit tuoda ihmisille? No itse mä miettisin, että mitä mä itse on arvostanut kaikista eniten. Ja se onkin aika syvällinen kysymys. Sitä joutuu vähän miettimään, että mikä se voisi olla. Mutta ehkä semmoinen nimenomaan, että meillä on lupa miettiä. Ja meillä ei tarvitse olla valmiita vastauksia. Ja vaikka meillä niin kuin on kysymys ja tulisi
vastaus siihen, niin todennäköisesti meille tulee sitten 6 uutta kysymystä. Mm. Ja niihin kun saadaan vastaukset, niin sitten meillä on vielä enemmän kysymyksiä sen jälkeen. Mm. Että se tavallaan on niinku, tai huomannut nykyään on vähän semmoinen kulttuuri. En tiedä, onko se sitten joku agenda. Meillä voi olla omat agendat, jollain muulla voi olla vielä vahvemmat agendat, mm. mitä on ajettu pitempään ja kauemmin ja niin edespäin. Ja ne voi olla ristiriidassa, voi olla eturistiriitoja näiden agendojen kanssa. Mutta se, mitä mä itse tahtsin rohkaista, on nimenomaan se avoin keskustelukulttuuri. Mm. Että ei pelkästään sananvapaus, että me voidaan sanoa vapaasti, vaan että meillä on myös mielipiteenvapaus. Mm. Ja ehkä siellä jotakin vielä syvempiä tasoja sen alla. Hmm. Tavallaan mielipidehän tarkoittaa, että mieli pitää kiinni jostakin käsityksestä. On se tietty näkökulma ja sitten, no tässä on aika turvallista, katsotaan niin kuin tämän suhteen. Hmm. Että kaikki muutkin palaset pystytään suhteuttamaan siihen käsitykseen. No miten sä näet mielipideen ja sananvapauden eri tavalla? No tavallaan sananvapaus on se, että voi vapaasti sanoa mitä vaan. Mutta mistä se tulee yleensä, että mä oon sitä mieltä, että mä haluan sanoa tällä. Hmm. Ja sitten siellä on taas niinku, no esim. Tunteen vapaus. Mä saan tuntea niin, että niinku, mulla on vaikka hirveä palo edistää tätä meidän maamme asioita. Mm, mm. Ja siitä mulla on tietyt mielipiteet, että vaikka suomalaisuus on kunnioitettava asia. Mm. Sitä pitää arvostaa. Mm. Ja sitten mä haluan sanoa sen vapaasti kaikille, koko kansalle tavallaan. Mm, mm, tällä tavalla. Joo. Ja sitten siellä taustalla voi olla sit joku semmoinen niinku syvempi kutsumus. Mm, sit, ja syvempi intentio. Joo, ja sitten voidaan puhua sielun vapaudesta. Ja sitten se menee jo niinku next leveli podcast. Mitä se tarkoittaa siellä sielunvapaa? Tuo on hyvä kysymys. Mä joudun miettimään sitä. Tai ehkä mä en pysty miettimään sitä, koska se on mielenvapaus. Mm. No mielenvapaus on siinä ennen varmasti. Jos puhutaan mielipiteenvapaus, niin sitten voi olla myös mielenvapaus. Että se mieli voi mennä vapaasti pitelemättä. Mm. Mut sitten se menee jo vähän niinku, että mikä se sielu on. Mm. Niin mä en ainakaan osaa vastata siihen. Mm. Rehellisesti. Osaan vastata rehellisesti, mä en osaa vastata siihen. Mm. Mm. Mut se on jotakin, mä veikkasin, että se on jotakin suurempaa. Mm. Kun tää pelkästään niinku meidän, no totta kai meillä on keho. Mm. Sitten meillä on mieli jossakin täällä, ehkä se assosioitus, että se voi olla vaikka tuolla. Mm. Tai voi olla, että se on ympäriinsä. Mm. Ja voi olla alitajunta, joka on kehossa, ja sit voi olla joku tunnekeho ja niinku eri tapoja hahmottaa sitä, mutta se sielu tuntuu, että se on jotenkin syvempää. Mä en osaa sanoa siihen sen. Mä oon miettinyt sitä paljon. Mm. Mä uskon, että se ei miettimällä. Se pitää kokea. Ei sitä ole miettimällä eikä sanoilla pysty selittää. Mut palatakseni tohon, että sä sanoit, että okei, yksi sun intentio on jo toi, että voi olla sananvapaus ja mielipiteenvapaus. Mutta onko sulla jotain muita? Sä puhuit myös tuosta kutsumuksesta, että sulla esimerkiksi on kutsumuksena, että hei, Suomea pitää arvostaa, isänmaallisuutta pitää arvostaa, sitä pitää kunnioittaa. Niin onko sulla muita kutsumuksia, intentioita itsellä? Mitä haluaisit sanoa? Tai mitä haluaisit, mihin haluaisit kehottaa ihmisiä miettimään? Tai jollain lailla niin kyseenalaistamaan tai ajattelemaan enemmän? No ehkä voisi sanoa. Vastuusta puhuttiin aikaisemmin, kuinka tärkeä se vastuu, niin siis mä pitää nyt varoa, ei pidä varoa sanoja, mutta pitää valita ne tarkasti. Ehkä se on siitä, tai mikä yksi vahva intentio itsellä on se, että on itse oivaltanut just paljon asioita ja käynyt semmoisen tietyn matkan, niin se ihmisten auttaminen, se on se, mihin se tiivistyy. Se haluaisi auttaa ihmisiä. Ja totta kai siinä on, osittain siinä on tiettyä projisointia myös. Että oikeasti haluaa auttaa itseään, jotta tämä mun oma kokemus olisi mahdollisimman hyvä. Kerta mä oon täällä, niin tehdään sitä mahdollisimman hyvä kokemus. Mutta sitten kerta me ollaan täällä, niin miksei me tehtäisi yhdessä tästä vielä parempi. Jotenkin aina se on mulla mennyt tohon, mä oon pitänyt vaikka puheita jossakin. Aina, siis se on se sama kutsumus. Mulla on tullut semmoinen, että mun pakko päästä pitämään jotakin puheita, johonkin palopuheita oikein. Mutta aina se viesti on ollut aina sama, että yhdessä me voidaan tehdä ihmeitä. Ja se on se, mihin mä haluan kannustaa. Ja se voi olla haastavaa, varsinkin itsekin on joutunut opettelemaan kantapään kautta, että jos mä niin kuin haluan, että tehdään yhteistyötä, niin se ei ole aina helppo. Siinä on haasteita paljon. Mutta ehkä se jotenkin semmoinen
että me voitaisiin yhdessä ymmärtää asioita paremmin. Ja me voitaisiin keskustella asioita, sitten me voidaan ymmärtää ja sitten me voidaan oikeasti päättää, että mitä me yhdessä halutaan tehdä. Hmm. Ja mitä me halutaan edistää. Hmm. Näetkö siihen jotain tapoja, mistä okei, auttaa ihmisiä, mutta millä tavalla ihmiset tänä päivänä, mitä sä näet tai mitä sä itse koet, että missä suhteessa missä meidän kannattaisi auttaa ihmisiä tai me tarvittaisiin itse eniten apua? Tai missä niin ihmiset kaipaisi apua? Niin, jos pitäisi miettiä. Se on haastava kysymys, mutta se on erittäin tärkeä kysymys. Mm. Ja se voi olla... Ja millä tavalla auttaa? Siis sekin voi olla, että jotkut ihmiset kaipaisi apua, mutta ne ei pysty vastaanottamaan sitä. Mm. Eikä ne välttämättä pysty ymmärtämäänkään sitä. Mm. Että ne kaipaisi apua. Mm. Et se on, ja myöskin se, että niinku, tavallaan jos menee auttamaan muita, niin siinä helposti asettaa itseänsä sellaisen asemaan, että minä nyt neuvon töitä siellä, niin kaikkea. Mutta tarvitte minun apuani. Et se, just niin se tavallaan tasapaino sen, niin kun, totta kai vastuu siinä, että mitä sanoo itse ja mikä on se, mitä itse haluaa levittää, mutta myös se vastuu, että meillä kaikilla on se oma vastuu omasta elämästä. Mm. Ja se on myös yksi sellainen viesti, mihin on aina tullut, että niin, otetaan ensisijaisesti omasta elämästä vastuun. Mm. Ja sitten me voidaan niin kuin yhdessä tehdä sitä. Mm. Kyllä. Mitä sä näet tuolla, että miten me voidaan ottaa enemmän, tai miten sä näkisit, että sä voisit ottaa enemmän vastuuta omasta elämästä, tai miten se voi olla niin kuin tie auttaa muita? Niin kuin helposti vuorovaikutuksessa, tavallaan jos ei pysty ottaa täysin omasta elämästä, omasta ajatuksesta, omasta tunnemaailmasta varsinkin vastuuta, niin helposti se menee siihen projisoimiseksi. Että niin kuin sinä teit noin, tällä tavalla niin kuin syyttää jotakin ulkoista juttua siitä. Ja siis se voi olla taustalla, että voi olla, että se onkin joku sisäinen juttu, mitä ei ole pystynyt kohtaamaan itsessään. Ja se voi olla sen takia erittäin haastavaa. Ja siksi se vaatii just niin kuin kypsyttä ja kypsymistä, kasvamista. Että pystyy ensin katsomaan itseään peiliin, tykkäs siitä tai ei. Ja mitä sieltä näkyykään, niin se on se niin kuin paasikivi sanoi, että tosiasioiden tunnustaminen on kaiken viisauden alku. Niin lähtee siitä, että niin kuin, mikä on tilanne, että kuka minä olen. Ja sitten lähdetään yhteistyötä miettimään. Että me ei tarvitse kiistellä ja riidellä eikä väitellä. Vaikka niin kuin, jostakin faktista voi olla hyvä keskustella, että onko se näin vai eikö se näin. Jos se ei ole näin jonkun mielestä, niin se voi tuoda ilmi, se on sananvapautta. Mutta me ei tarvitse kiistellä siitä ihmisenä, että antaa asioiden kiistellä. Joo. Mitä muuta näet tärkeäksi? Miten sitten sen kautta, kun ottaa itse vastuuta itsestään ja pyytää apua ja näkee omia niin kuin heikkouksia ja kehittää niitä, niin miten sä näet, että me voitaisiin luoda yhdessä parempaa tai mitä kannattaa siitä niin kuin jatkaa? No sitä voi miettiä monestakin kulmasta, vaikka että mikä on se lopputulos, mikä on se toivottu lopputulos, mitä me haluttaisiin. Mitä me tahdottaisiin nähdä, mikä on semmoinen, niin kuin, että wow, nyt on, niin kuin, tämä on se, minkä takia me ollaan oikeasti tultu tänne elämään tätä elämää. Ja se on se kutsumus, löytyy sitä kautta. Eli mitä kautta? Eli sitä kautta, että... Siis tavallaan, jos edes lähtee pohdiskelemaan, että miksi juuri minä olen juuri täällä, miksi minä olen just tässä Kemppe-podcastissa, niin totta kai mulla on joku syy olla tässä. Ja mä en itsekään välttämättä täysin pysty tiedostamaan sitä, mutta mä pystyn tuntemaan sen. Että tässä on joku, tää on tärkeä juttu. Ja tää on mulle tärkeä juttu. Tää voi olla jollekin mullekin tärkeä, tää voi olla sullekin tärkeä. Mutta ensisijaisesti se, että niinku, itse mä uskon, että meillä kaikilla on joku tehtävä tässä elämässä. Tässä maailmassa. Varsinkin nyt, kun me eletään, niin kuin, se voi kuulostaa kliseeltä, elämme erikoisia aikoja, koska se on niin kuin, huomattavissa. Se on niin monella mittarillakin huomattavissa, että sitä ei voi enää niin kuin, väistää. Että se tulee niin silmille. Ja sitten jotenkin tämä aika tavallaan lähes pakottaa ihmisiä niin kuin, olemaan jotain mieltä siitä. Että, ei tarvitse edes mainita nimeltä, niin kaikki tietää, mistä me puhutaan. Että jotain mieltä pitäisi olla jostakin.
Mutta entä jos voisi itselleenkin sallia se mielipiteenvapauden? Mm. Että mä voin katsoa, että okei, tästä kulmasta tämä näyttää tältä ja tältä kulmasta se näyttää vähän eriltä. Mm. Ja sitten mä pystyn punnitsemaan ne molemmat vaihtoehdot, mitä tässä on hyvää ja mitä tässä on hyvää ja miten niitä voisi yhdistää, miten voisi rakentaa niitä siltoja siihen. Eikä niinkään niitä muureja, että nyt pelun tuolla ja sitten niinku taistellaan niitä näkökulmia vastaan. Mutta pitäisi samalla ilman, että taistelee näkökulmia vastaan, niin pitäisi olla joku tavallaan mielipide, minkä päällä seisoo kuitenkin. No siis joku perusta pitää olla. Mutta sittenhän eikö sinne väistämättä tule jos myös jotain niin sanoo ainakin, niin joku voi kysyä, että hei, miksi sä sanoit noin? Ja sitten se pitää olla perusteltavissa. Mm. Eli siellä pitää olla joku perusta, mihin se perustuu se sanoma. Mm. Jos näin tälleen puhutaan vaikka, niin kuin, että tässä ajassa meillä pitäisi olla joku mielipide, jonka päällä seistä, niin mitä sä sanoisit, että mikä olisi niin kuin hyvä lähtökohta tutkiskella sitä, että minkä päällä seistä? Mä sanoisin, että se on eräänlainen illuusio, että meillä pitäisi olla joku tietty mielipide. Varsinkaan, että meillä pitäisi olla joku tietty fiksautunut. Mutta toisaalta sanoit, että meillä kannattaisi olla joku mielipide. Mutta tässä ajassa se tulee niin kuin väistämättä silmille. Niin, että mä sanoin, että tavallaan tämä aika kehottaa siihen. Mm. Ja se kehottaa meitä tarkastelemaan itsessämme, että mitä mieltä me oikeasti ollaan asiasta. Mäkin olen luullut olevani sitä mieltä, että en mä oikeasti mitään mieltä asiasta. Mutta mä huomaan, että jotkut asiat on tärkeämpiä kuin toiset. Esim. Mitkä? No esim. Se, että kuka minä olen, minä olen suomalainen. Ja sitten, että mitä tässä suomalaisuudessa on niin kuin hienoa. Miksi se puhuttelee mua niin syvältä? Ja sitten mä olen lähtenyt tutkimaan sitä. Ja siinä on herännyt semmoinen valtava kunnioitus. Ja totta kai se on selittävä sillä, että mä oon syntynyt tänne Suomeen, niin mua kiinnostaa, että joku muu on voinut syntyä jonnekin muualle ja sitä kiinnostaa joku muu juttu. Ja mä voin sillekin tavallaan sen saman viestin kertoa, että kunnioita sitä, että kuka sä oot, mistä sä oot, mistä sä oot tullut. Että se sama tavallaan, niin kun se on aika tiivistynyt semmoisiin universaaleihin teemoihin ja prinsiippeihin voisi sanoa. Että ne esim. Mä oon itse huomannut, että aina jos mulla on ollut elämässä vaikeita, niin se on ollut yksi kolmesta asiasta, jonka puute on ollut kyseessä. Okei, mitkä ne puutteet on? Siis se on ollut joko liian vähän kunnioitusta, liian vähän arvostusta tai liian vähän kiitollisuutta. Noin kolme aika kova. Ja sitten noin kolme on kanssa, että niitä ei voi ikinä, tai mä en ainakaan huomannut, että niitä voisi olla liikaa. Että mä en voi liikaa arvostaa Kempen podcastia. Tai tätä tilaisuutta, koska mä oikeasti arvostan sitä työtä, mitä sä oot tehnyt. Kiitos. Ja teet tälläkin hetkellä. Joo. Sekä Suomen että koko maailman hyväksi ja tässä ajassa ja tässä tilanteessa. Se on tärkeää. Just. Ja se, että sä tuot just semmoisia ihmisiä, joilla on erilaisia mielipiteitä ja joilla voi olla voimakkaakin mielipiteitä ja voi olla voimakkaita tarinoita ja tavallaan se, ne on miettinyt pitkälle asioita tietystä kulmasta. Just. Ja sit kun tuo niitä niin kun eri kulmia yhteen, niin voi saavuttaa semmoista kokonaisvaltaisempaa ymmärrystä. Kyllä. Joo, hyvin sanottu. Kyllä. Miten sä itse oot kokenut tavallaan tämän matkan aikana? Tämän sä oot tehnyt tätä Kemppi-podcastia. Niin, en mä oon tässä muutaman viikon. Niin miten se on vaikuttanut sun omaan ajatteluun? Ei siis, onhan se vaikuttanut siis silleen, että aina jotkut tietyt asiat vahvistunut itse mielessä. Jotkut tietyt oivallukset, jotkut tietyt ajatukset tietyistä aiheista. Päässyt keskustelemaan niin kuin monista aiheista, mistä itse tykkää ja vaikka niin kuin joku itse tutkiskelu tai deittailu tai parisuhteet tai joku maailmanmeno tai jne, niin niitä on ollut mielenkiintoista ensinnäkin keskustella ja sitten olla erilaisten ihmisten seurassa ja saada aika hyviä keskusteluita, niin totta kai se on ollut todella antoisaa ja vaikuttaa myös niin kuin itse ja inspiroi. Inspiroi. Ja moni on sanottu tai just kanssa, että niin kuin teen tärkeää työtä ja se totta kai niin kuin kiitollisuus siitä kans on niin kuin siistiä ja moni on tykännyt jaksoista ja saanut niistä paljon, niin totta kai se myös niin kuin tuntuu hyvältä ja on niin kuin on hieno juttu. Ja sitten totta kai oppii kans uusia näkökulmia ja uusia oivalluksia ja jotain hengitysharjoituksia, ihan mitä tahansa. Tai sitten uusia näkökulmia johonkin asioihin tai historiaan tai mihin tahansa, tai deittailuunkin vaikka, tai
evoluutiopsykologi Markus Irantalo vaikka kertoo jostain tuota tieteellisistä tutkimuksista, jotka puoltaa vaikka jotain näkemystä vaikka pariutumisesta ja jne. Niitä on mielenkiintoista ollut tuota oppia myös itse tuota. Joo, siis on ollut todella antoisaa ja inspiroivaa ja hienoa tehdä ja kehittää tämmöisiä keskusteluita ja oppia uutta, että sitä se on ainakin itselleen antanut. Ollut todella upeita tehdä. Jos yksi asia, mistä me ollaan puhuttu pitkään ja jotenkin joka kerta, kun ollaan tavattu fiilistellä sitä intentiot, mikä tässä on intentio. Mä oon kiinnostunut, että tavallaan mikä sulla on ollut se alkuperäinen intentio, että miksi sä oot lähtenyt tekemään sitä podcastia? No mulla on ollut siis tämä ajatus tästä podcastista jo niin kuin tosi pitkä aikaa, siis vuosia ollut. Ja niin kuin ehkä voisi kulminoida niin kuin jossain määrin niin kuin ehkä yhdistää siihen, että mulla on jostain sieltä asti tullut semmoinen palava halu niin kuin auttaa kans ihmisiä ja auttaa ihmisiä oivaltaa ja auttaa ihmisiä niin kuin ymmärtää kenties jotain asioita, mistä voi olla hyötyä niin kuin kaikille elämässä. Ja se lähti tuosta niin kuin siitä John Green kirjasta joskus 19-vuotiaana, mikä kosketti niin paljon itse hyvällä tavalla silleen, että näki asioita niin kuin uudesta perspektiivistä niin kuin parisuhteiden maailmassa vaikka. Sitten se auttoi itseä niin kuin näkemään asioita eri perspektiivistä ja mä koin, että vau, tämä oli todella voimaannuttava kokemus nähdä niin kuin uudenlainen perspektiivi. Ja sitten se laittoi semmoisen niin kuin sydämeen semmoisen palavan halun, että jossain vaiheessa mä haluan niin kuin tuoda kans hyvää ja tuoda ja auttaa ihmisen näkemään asioita eri perspektiivistä, koska itse koin sen niin voimaannuttavana kokemuksena nähdä. Ja se varsinkin niin kuin jotenkin istui omaan silloin maailmankuvaan se kirja niin hyvin. Ja sitten tavallaan se vaan, että sitten olen vaan niin kuin odottanut semmoista oikeaa aikaa ja hetkeä. Ja tämä podcast on ollut niin kuin vuosia jo mielessä, mutta ei ollut vaan aikaa eikä ollut niin kuin resursseja. Ja nyt sitten tietenkin niin kuin Milanun kihlattu, joka tekee tanssikoulua ja kehittää ja pyörittää sitä ja tekee paljon duunia. Ja sitten on jäänyt semmoinen niin kuin mahdollisuus vähän kehittää näitä muita juttuja. Ja siitä lähti se intentio, että hei, nyt on oikea aika. Mä olin Teemu Syrjilän kanssa deittailusalat podcasti Teemu Syrjilän podcastiin. Ja sitten mä olin silleen, että hei, mäkin haluan tehdä. Ja sitten se lähti. Se on ollut niin kuin se päällimmäinen intentio auttaa ihmisiä löytää eri perspektiivejä ja ajattelee itsenäisesti ja löytää ehkä kenties inspiroitumaan omalle tielle ja löytää omaa missiota kenties ja auttaa niin kuin ihmisiä ehkä just inspiroitumaan kanssa erilaisista ideoista ja oivaltaa uusia asioita. Niin oliko Teemu ensimmäinen? Ei, Teemu ei ollut ensimmäinen. Mä olin Teemun vieraana Teemun podcastissa. Niin. Ensimmäinen vieras oli Tomi Kokko oli ensimmäinen. Joo. Se jakso löytyy kanssa, se oli ensimmäinen vieras. Vauhdikas startti. Joo. Voimaksi. Joo, kyllä. Juurikin näin. Joo, se oli itse jännä, tuli mieleen tuosta tarina siitä, että miten mä päädyin tähän. Siinä oli pientä mystisyyttä jopa. Koska Sami Nuoraha oli siinä aikaisemmassa. Ja joo. Sitten se niin kuin mainosti mulle, että joo, että tsekkaatte. Tai siis mä olin kattonut sitä samaa jaksoa aikaisemmin, mutta mä en kerennyt katsoa sitä kokonaan. Muista Sami mainosti, että joo, että puhuttiin sustakin tässä. Sitten mä olin, joo, tästä musta puhuttiin. Niin, joo. Sitten mä katsoin sen kokonaan ja sitten se oli hyvä jakso. Ja sitten mä katsoin niitä muitakin jaksoja. Ja fiilistelin, just se oli hyviä tyyppejä, oli vieraana. Sitten mä mietiskelin siinä, että mitähän mä itse sanoisin, siis mä olisin tuolla Kempe-podcastissa. Ja sitten seuraavana päivänä sä olet viesti, no niin, milloin tulet Kempe-podcastiin? Sitten olet, joo, että no, miksei. Kyllä. Kyllähän susta tuommoista legendaa itse asiassa olisiko ollut tänäänkin mainitsitko Sami siitä kuningasia, joo, mainitsit siitä kuningassanasta. Niin, taisi olla joo ja sitä, että sä olit niinku fiilistellyt sitä ideaa, että suomen kielessä sana kuningas niinku on kenties tullut siitä kunniakkaasta ja kunniallisesta ja kunnollisesta ja että siihen on niinku kenties liitetty siinä on se kunnia ja kunnioitus. Mutta ajatteleks sä näin, että on niinku tuolla kunnollinen. Ajatteleks sä, että se on tullut oikeasti tällä lailla yhtymä tuohon siis kuningassa. Se on ihan itse virallinen teoria, tai se mistä Samillekin selitin, mä muistan, meillä oli hyvä puhelu, puhuttiin monta tuntia näistä niinku kaikista kielijutusta ja historiasta ja suomen historiasta ja muutenkin ihmetellyt tämä suomen historiaa, sitä on niinku sitä on vaikea tutkia, koska se on tavallaan just, että mitä täällä on tapahtunut, mistä me ollaan tullut tänne. Mikä on, siis sitä ei ole puhuttu niin hirveästi, vaikka miten joku Karjalaheimo ja hämäläiset on mennyt yhdessä ja mitä siellä on. No, mutta kuitenkin,
tavallaan sitten mä rupesin tässä vähän aikaa sitten tutkimaan näitä sanojen alkuperäistä, englanninkielisten sanojen. Joo. Siis mitä puhutaan tästä sanojen alkuperäistä, eli etymologiasta. Niin. Tälleen niin kuin latinalaista. Mm. Niin sitten monia näitä englanninkielisiä sanoja katsoin sieltä, että mihin se perustuu se. Ja sitten huomasin, että niissä on monesti sama kaava, että on tavallaan se, no sanotaan vaikka tämä englanniksi kuningas on king, ja sitten ruotsiksi se voi olla joku, se on kungen, tai joku saksaskönig, tai tälleen. Tavallaan ne niin kuin germaaniset kielet, niin niissä on se tietty protogermaani, eli se kanta juuri. Ja sitten se on lähtenyt rönsyille ja vähän tällä rikkinäisellä puhelimella niin kuin pikkuhiljaa muuttunut sitten, mikä kellekin on sopinut sitten suuhun parhaiten ja siihen niin kuin. Mutta siis miettii, mikä esim. Tässä king, kungen, könig sanassa se ihan alkuperäinen muoto, protogermaani, on kuningas. Okei. Okay. Ja sitten se pistää miettimään, että, niin, että eikö Suomessa meillä kuningas sana ole käytössä. Okei, okay, okei. Okay. Ja se on edelleen Suomessa. Virallinen teoria on se, että niinku on tavallaan ollut jotakin vuorovaikutusta näiden niinku joskus muinaisuudessa. Niinku tavallaan protogermaanista on lainattu tänne suomen kieleen näitä sanoja. Joo. Mutta jotenkin niitä sitten rupesi tutkimaan, niin niitä oli kymmeniä, joissa se englannin kielen sanan kantamuoto oli ihan vastaava kuin nyky-Suomessa. Okei. Mielenkiintoista. Ja sitten, no sitä mä, tai mitä Samikin sanoi siinä, että esim. Tää niinku king, mitä se tarkoittaa? Ei. Se tarkoittaa kuningasta. Niin. Mitä König tarkoittaa? Se tarkoittaa kuningasta. Mutta mitä kuningas tarkoittaa? Niin kunniakasta, kunnollista. Se on tavallaan, siellä on se syvempi merkitys. Ja ihan niin kuin virallisen, sitä mä olin sanomassa tosiaan, että virallinen viktionaarissakin lukee, että mistä se kuningas tulee, niin se tulee kunnia sanasta, joka on protogermaania. Okay. Kunnia. Okei. Okay. Niin olisiko tässä joku yhteiskunta? Ja se tarkoittaa kunniaa sattumassa. Aivan. Joo, toi on mielenkiintoista. Onko sä löytänyt muita tuommoisia suomen kieliä? Siis mulla on hirveä lista niitä, varmaan joku 70 mä löysin yhdessä päivässä, kun tutkin vaan näitä. Niin. Okei. Okay. Mitä muita tuleeko mieleen? No yksi aika jännä esimerkki, world, niin mitä se tarkoittaa? Niin, se tarkoittaa niin kuin maailma. Muistaakseni, no se ei ole ehkä hyvä esimerkki, koska se ei ole niin lähellä semmoista. Mutta no yksi jännä esimerkki, niin kuin, mitä vaikka saksan kielen taivas, joo, se on himmel. Joo. Ja sitten se alkuperäinen merkitys on ollut, että tavallaan niin kuin, vähän niin kuin se on viitannut enemmänkin siihen pilviverhoon, joka on ollut siinä auringon edessä. Okay. Se on tavallaan himmentänyt sitä. Okei. Okay. Joo. Ja sitten se on taivassa ollut himmeillä, eli himmel. Aivan. Okay. Ja sitten se alkuperäinen protogermaanin muoto oli muistaakseni himmennys. Okei. Okay. Että ne on vaan tommosia jänniä, jänniä juttuja. Mutta siis kun niitä tutkii, ja niitä voi ihan viktionaarista ottaa niinku aivan. Origin of word tai etymologi tai joo, tämmöisellä hakusanalla. Sä oot niinku sitä mieltä, että Suomi olisi ollut niinku ensimmäinenkin. No siis mä oon kuullut kaikkia, siis mä joskus kauan sitten jo kuullut kaikkia ihmeteorioita, että joo, suomalaiset on maailman alkukansa ja niinku originaalikulttuuri ja niinku kaikki pohjautuu, kaikki maailman sadut pohjautuu suomalaisiin satuihin ja suomen kieli on se. Niinku, ja siis kaikkia tosi lennokkaita, mitkä on silleen wow wow. Kyllä mä tiesin, että suomen kieli on niinku ihmeellinen kieli ja rikas tälleen, mutta että ehkä välttämättä tehdä noin. Sitten se lähti vähän lapasti jossakin niissä teoriassa. Sitten mitä pidemmän mä oon itse tutkinut, niin sitten mä oon ruvennut miettimään, että olisiko näissä joku pikku juttu kuitenkin, joka voisi pitää paikkansa. Just. Että tavallaan ei, no jos ihan loogisesti sanoo, niin ei voida vahvasti todistaa, että näin olisi, mutta on syytä epäillä, että olisiko voinut olla kuitenkin joku. Tavallaan ainakin siis, mikä se virallinen versio Suomen kansanhistoriasta, Suomen kielenhistoriasta, niin siinä on mun mielestä aukkoja, okay, mitä pitääkin kyseenalaistaa ja sopikin kyseenalaistaa. Jos ne on tavallaan vedenpitäviä teorioita, niin totta kai niitä voi kyseenalaistaa ja se ei muutu se teoria. Mutta jos se on, ei ole pitävä, niin sitten voidaan miettiä, että no, miten se olisi voinut mennä sitten. Kyllä. Minkälaisia aukkoja sä oot näin? No, mun mielestä se ei olisi olennaista, vaan se, miksi mä itse olen miettinyt noita, niin kuin, tavallaan, että me puhutaan nyt sitä suomen kieltä. Ja me ollaan nyt tässä. Ja todennäköisesti tästä hetkestä eteenpäin tulee tapahtumaan jotakin. Mutta se, että jos me mietitään, että mitä on tapahtunut joskus historiassa, niin se tavallaan luo semmoisen pohjan sille, että mitä me pidetään mahdollisena edes. Mitä voisi tapahtua.
että tuolla, ei mun tarvitsisi mennä sinne historiaan yhtään, siis se voi olla aika spekulaatiota jopa, kun tutkii sitä historiaa. Siellä on paljon tarinoita ja mikä on kenenkin versio mistäkin. Mutta se, mikä itseä sinne kiinnostaa, on se, että miten me saataisiin sieltä vahvistusta sille, mitä me voidaan jo tässä parhaimmillaan voitaisiin ilmentää. Mm. Mutta jos sanotaan vaikka tästä kuningasta jäämästä, että miksi, niin kuin, miksi just se olisi Suomessa ollut. Jotkut puhuu näistä muinaiskuninkasta, jotkut taas ei usko niihin yhtä. Ja että onko ollut vain jotakin heimapäälliköitä. Mutta siis pointti on vaan ehkä se, että jos meillä on ollut jotakin tämmöisiä mahtimiehiä, sanotaan vaikka, niin sitten meidän on helpompi uskoa, että meillä on tässäkin päivässä voisi olla tuolla arvoa. Koska Suomessa on vähän semmoinen, että niin on suomalaisia niin, kyllä, ja sitä kyllä. On niin tietysti lytistetty sinne. Niin, niin kyllä. Sitä kyllä. Suomalainen, siis se ei ole mikään, se kaikki tietää, että suomalainen itsetunto. Niin sitten heti tulee mieleen, että no se on varmaan aika huono. Mutta missä se voisi johtaa? No jos me ei tiedä mitään meidän historiasta. Ja jos se perinne on katkenut monta kertaa, meidän kansa on mennyt kuolla monta kertaa täysin. Isovihassa melkein kaikki suomalaiset mennettiin tappaa ja neljäsosa pisti orjaksi. Just. Ja kaikki joutui pakenemaan ihan piilopirttiin, niin siitä voi miettiä, että onko se vaikuttanut siihen perinteen jatkumiseen. Niin, ja psyykkäiseen. Ja joo, ja sitten se, mitä me ollaan kannettu suomalaisena, niin kansana, vaikka surua, häpeää, syyllisyyttä, epätoivoa, tuskaa, pelkoa, kaikkea mahdollista, niin se on tosi raskas. Just. Se on ollut tosi raskas. Siis, sitten kun itsessään tavallaan tunnistanut, että mistä tämä niin kuin, vaikka suru tulee, joka ei, tämä ei olisi mun surua, tämä tulee jostakin, niin kuin, en tiedä, vaikka vuosituhansien takaa. Ja sukupolvien takaa se on siirtynyt. Ja sitten jotenkin mä oon kantanut sitä, mutta nyt mulla on mahdollisuus kohdata se, vapauttaa se. Niin mitä se tarkoittaa, jos kaikki pystyisi tekemään tolleen, että ne pystyisi kohtaamaan ne tavallaan piilotetut ja niin kuin tukahdetut tunteet, jotka on painet joko silleen, että ei ole pystynyt kohtaamaan niitä, ei ole ollut ehkä sallittuakaan. Jossakin, jos täällä oli jotakin vieraanvallan aikana, niin ei ole varmaan saanutkaan sanoa asioita, koska on voinut käydä huonosti. Ja sitten siitä on ehkä uskon puhdistus voinut jäädä joku pieni jälki. Niin, kyllä, kyllä. Joo, on mielenkiintoisia juttuja kyllä. Mitä on Suomen historia? Joo, ja sitten toi ajatus tosta, että jos me ollaan ollut jonkun vallan aikana ja ei ole ollut niin kuin semmoista identiteettiä, että hei, me voitaisiin olla mahtavaa kansaa. Niin sepä justi. Kun mä ainakin uskon, että suomalaiset, no mietitään vaikka niin kuin jossakin tieteessä tai vaikka ihan vaikka formulassa, niin yhtäkkiä Mika Häkkinen maailman mestari, se on niin kuin maailman paras jääkiekossa, se on maailman parhaat. Ja niin kuin tehdään joku sanotaan vaikka linssi johonkin teleskooppi, niin ainoastaan missä pystyt tekemään niin Suomessa, koska täällä niin huippuosaamista. Okei. Ja sitten tosi paljon kaikkia innovaatioita ja semmoista niinku nerokkuutta täältä löytyi paljon. Ja viisautta. Kyllä, kyllä. Siinä on jotenkin kuitenkin semmoinen, se on maalaisjärkeä mukana. Että se on semmoinen tolkun toimintakin on täällä, se on ominaista suomalaisille. Mutta suomalaiset ei välttämättä osaa arvostaa sitä, eikä tunnista, eikä niinku tunnustaa itsellekään sitä. Niin täällä on vähän semmoinen, että ken onnen löytää sen onnen kätkökö vähän idea kanssa, että siinä olisi jotain häpeällistä tai sitten, että siinä olisi jotain pelottavaa tai että sen, sun ei pitäisi niin kuin jollain lailla osoittaa, jos sä oot hyvä vaikka jossain, niin sitten se olisi joltain pois tai joku olisi varmaan mustasukkainen tai jotenkin näin, että siinä on jotain semmoista. Joo, kateudesta puhutaan. Niin, kateudesta, niin kyllä, kyllä. Että niin kuin mieluummin maksaa 100 sen, että naapuri ei saa 50. Niin, kyllä joo, sit katsottu, mä tarkoitin just. Mutta se on jännä miettiä, että mistä ne on, niin kuin, koska tullut, eihän ne on, niin, ei, tai mä en itse ottaisi näitä itsestään selviä, no se nyt on vaan näin, kyllä. Ei siis mulla tulee se tosta mieleen, tuommoinen Kelava on siis, vaikka, mä olin vaikka Kaliforniassa, asuin siellä, niin siellä jotenkin tuli se fiilis, että mä ajattelin, että mistä tää niin kuin hirveän positiivinen jotenkin tämmönen usko tekemiseen ja niin kuin siihen, että rikkauksia voidaan tehdä ja löytää. Ja sitten mä aloin miettiä niin kuin sitä historiaa esimerkiksi, että kuinka se on niin kuin vaikuttanut vaikka, että okei, ensinnäkin jotkut eurooppalaiset niin kuin uhkarohkeimmat tietyllä tavalla on vaikka mennyt ja Amerikkaan ja niin kuin mennyt löytämään uutta maata ja uutta kehittämään ja jne. Ja sitten niistä vielä, ketkä on mennyt sitten jonkin niin kuin kullan kaivaa aikana johonkin Kaliforniaan niin kuin kaivamaan kultaa, löytämään kultaa. Niin kuin ihan fiiliksissä vielä niistä niin kuin amerikkalaisista, niin sit sä niin kuin jotenkin vielä käsin kosketeltiin sitä vieläkin se tunne ja fiilis siitä, että täällä on niin kuin vähän tämmöinen kulttuuri enemmän, että uskotaan, että hei, susta voi tulla ja tää kaikki on mahdollista ja anna mennä vaan. Ja siellä niin kuin jotenkin niin kuin enemmän käsin kosketeltavista se semmoinen niin kuin kulttuuri ja fiilis ja tunnelma siinä yhteisössä ja siellä.
Niin se, etteikö historia vaikuttaisi, totta kai. Sitten toisaalta mä olin, niin kuin asuin myös Louisianassa pitkään, ja sitten näki siellä, että okei, mikä on ollut vaikka jonkun orjuuden merkitys, että millä tavalla siellä jotkut vaikka kenties jossain lähiöissä vaikka ajattelee siitä, ja miten tavallaan se vaikka joku jälkipolvi, joka on ollut orjina, niin miten se on vaikuttanut niin kuin vaikka joidenkin ajattelumalleihin ja ajattelutapoihin ja siihen johonkin tiettyyn yhteisöön. Ja sitten sä hoksaat, että okei, että kyllä tällä historialla. Sillä, mitä mä ajatellaan itsestä ja kuka, miten niin kuin jotkut on muuta ajatellut, niin, kyllä sillä on paljon merkitystä. Joo, tuo on jännäkin. Siis mä en pidä välttämättä pahana, että siis Suomessa on myös vaatimattomuus. Niin, siis ei kaikki ole, joo. Mutta siis se liittyy aika paljon myös nöyryyteen. Kyllä. Ja se, että tavallaan, niin kuin, no ei minä nyt, niin kuin, tai ei, täällä ei ole semmoista itsekehua niin hirveästi. Niin, kyllä. Ja se voi olla hyvä, se voi olla huono. Kyllä. Ja en tiedä, mistä se johtuu. Voi olla epätasapainossa tai sitten enemmän tasapainossa. Totta kai voi kehua itseään, niin jos on ansainnut kehuja. Niin. Mutta se on Suomessa jännä se. Siinä on niin paljon... Ja sitten täällä voisi miettiä myös silleen, että täällä on niin paljon hyvää, että ne on helppo huomata ne epäkohdat. Niin, kyllä, toi on hyvä pointti. Joo, kyllä. Varsinkin jos ollaan... No jos mietitään, että me ollaan vaikka viisaita ja me ollaan niinku... huomaavaisia. Niin. Siinä ei pelkästään sille, että me niinku huomioidaan muita ihmisiä tälleen, vaan me huomataan paljon asioita. Niin silloin me huomataan ne epäkohdatkin. Niin, ja joo, tota mä oon ne pistää me silmään. Kyllä. Niin kuin moni vaikka puhuu jostain tasa-arvo-ongelmista Suomessa vaikka. Sitten, ja onhan niitä. Mm-hmm. Mutta sitten kun laitetaan se niinku perspektiiviin, suhteutetaan se vaikka... Vaan tasa-arvoisin maailman. Niin, niin kuin muuhun maailmaan. Niin sitten me hoksataan, että okei, joo, että ehkä siinäkin niin kuin me pystytään niinku tarttumaan joihinkin vahvastikin jotkut niinku tunteella ja jotkut tommosiin niinku epäkohtiin, niinku pitääkin. Mutta sitten niinku, sit niinku siitäkin monesti niinku unohtuu kuitenkin joskus se esimerkiksi se niinku suhteellisuuden tai jo siinä, että okei. Että, mutta toi on niinku ihan vaan mun mielestä ihan samalla linjalla, että toi on hyvä pointti mun mielestä. Ja tässä on semmoinen hauska niinku kehityksen avain tavalla myös, että niinku, miten se sanonta meni myös, että niinku... Voidaan olla tyytyväisiä siihen, mitä meillä on, mutta ei tarvitse tyytyä siihen. Niin, kyllä. Joo, vaikka niin, se, että arvostaa, mitä meillä on, niin ei tarkoita, etteikö me haluttaisi kenties lisää. Sitten on aivan hyvä, mutta voi sanoa vieläkin parempi. Niin, kyllä. Sitten lainataan Halmettoja Jaakkoa, joka sanoo, että niin kuin, hyvä on parhaan pahin vihollinen. Aivan. Tyydytään siihen, mikä on hyvä. Niin, sepä jos siis tyytyy siihen. Mutta siis se on jännä, se just hienovarainen raja, että niinku arvostaa sitä, mitä on, mutta tunnistaa sen, mikä on myös mahdollista. Siinä päästäänkin tähän kahvinkeittoon, niin kuin, että eikö Suomessakin löydy hyvää kahvia, niin sitten jatka oli silleen, että no niin, otetaanpas tämä nyt arkku ja katsotaan, miten sitä voisi niin kuin vielä, next level. Jalostaa. No ehkä tuo päästään takaisin... Niin pikku mutkien katsia alkemian kanssa. Niin. Että mä tavallaan koitin... Tässä on muutenkin tällä viikolla joku muukin laittu viesti, mutta mitä sitä alkemia tarkoittaa? Niin tavallaan silleen, aihe oli tapetilla. Ja sitten Iljenkin kanssa puhuttiin vähän tästä aiheesta. Sitten mä koitin tiivistä, mitä se tarkoittaa, niin just sitä energian muuntamista. Mutta siis, ootas, mulla on ajatus. Lähti johonkin, mä rupesin miettimään. Aloit jo muuntaa sitä johonkin muuhun. Ajatusta. Mut se oli puhumassa siitä, että miten päästiin tähän alkemiaan. Niin. Niin jalostaminen. Jalostaminen. Siitä oli kyse oikeastaan siinä niinku tiivistetysti. Joo. Että sä näet alkemian niinku tietynlaisella jalostamisella. Niin. Se on hauska semmonen niinku näkökulma, millä voi tarkastella asioita tavallaan. Siihen liittyy paljon esimerkiksi se, että niinku mikä on mahdollista. Niin onko mahdollista muuntaa lyijyä kullaksi? Joku ei varmaan usko, että se on mahdollista, mutta jos on joku, jolla on se viisastin kiviä, se tietää, että se on mahdollista, niin silloin se nauriskelee niille, jotka ei usko. Niin, sitten tullaankin tähän just, että mut onko siis, se niinku mietitään, oikeasti... jos meillä olisi vaikka se kivi, jolla me voitaisiin niinku muutetaan tämän mikrofonin kultaiseksi, ja no ei, tuo on jo kultainen, mutta siis kaikki me haluttaisiin kultaiseksi. Mutta lopulta niinku, olisiko se niin kiva, kaikki olisi pelkästään kultasta, vaan loppujen lopuksi se menee siihen, että mikä on se arvokas, että se kultakin on symbolinen. Ja alkemiassa puhutaan paljon symboleista. Mut mitä symboli tarkoittaa sitten? Onko sulla vastaus?
hyvin väistetty kysymys. No siis jotenkin se symboloi. Mm. Mä koitan lähinnä ehkä suomentaa tätä sanaa. Mm. Se on vähän vaikea sana. Ja se kuulostaa jotenkin mystiseltä ja oudolta. Kuvainnollistaen sitä ei ole. Mutta se on merkitys. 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 Esimerkiksi sanatkin on symboleita. Mm. Ja sitten me annetaan niille merkitys. Ja sitten me saavuttaa meidän ymmärryksen. Symboli on vähän niin kuin tämmöinen vanha ja emoji. Niin jo. Mutta jo sanat on jänniä. Niihin vois, sanoihin voi hukkua, tai sitten ne voi avata uusia maailmoja. Ne voi avata paljon kaikenlaisia totta. Todellisuuksia. Mutta ne voi olla myös hämäämässä. Millä lailla sä näet, että voi olla hämäämässä? Niin tavallaan kuitenkaan se, mitä me oikeasti halutaan vaikka viestiä, niin sanat on vaan työkalu, millä me voidaan edesauttaa sitä. Me voitaisiin varmaan niinku telepaattisestikin yrittää tässä viestiä, mutta se on aika tylsä podcasti. Mutta tavallaan se niinku pointti ei ole niissä sanoissa, vaan että mitä me oikeasti halutaan viestiä niillä sanoilla. Niin kyllä, joo, totta kai, kyllä. Kyllä. Sitten päästään tähän niinku intentioon ja tunteeseen ja energiaan. Ja sitten tuo energiakin kuulostaa jotenkin se kuulostaa vähän semmoiselta omituiselta. Mutta jos puhutaan vaikka niinku, no mitäs sitä voisi puhua normaalisti? Mikä on, no ehkä voima on aika hyvä sana. Mikä on se voima, joka elävöittää vaikka meidän ajatuksia, tai ihan kaikkea. Mikä on se, se on jonkunlaista sähköä, joka virtaa tässä todellisuudessa. Ja siis, joo, se on mielenkiintoista. Oh. Ja voimallahan on sillä aina taajuus, ja sitten sillä on intensiteetti, eli vähän niin kuin X ja Y-akseli. Yksi tapa, miten mä oon itse tätä maailmaa vähän hahmottanut, ehkä sen kautta, kun on tavallaan, mikä on ollut tärkein alkemian muoto, ollut tunnealkemia. Eli tavallaan olisi ihan kiva niin kuin muuttaa vaikka kaikki kullaksi, mutta jos mä silti kantaisin sitä vaikka ylisukupolvista surua sisälläni, niin sit mä olisin vaan surullinen siitä, että niin kuin, tavallaan huolimatta siitä ulkoisesta olosuhteesta. Ja sit mä oon niinku kehitellyt tätä tavallaan tunteita miettinyt paljon justi, kun se tunnealkemia, se tarkoittaa vaikka käytännössä sitä, että nousee joku fiilis vaikka nyt, niinku, tuli vaikka surullinen fiilis, tai vaikka ärsyttää joku, tai ihan mikä tahansa tavallaan on semmonen tunnereaktio, joka on ei-toivottu tunne, joka vähän niinku heilauttaa sitä niinku normaalia tilaa. Niin mä oon päätynyt siihen, että ne suurin osa ainakin niistä ei sinänsä liity edes niihin tapahtumiin, jotka aktivoi ne, vaan ne nimenomaan aktivoi ne jostakin piilosta. Ja sitten siihen on ollut syy, että miksi ne on ollut siellä piilossa, on sen takia, että ei ole ollut kapasiteettia kohdata niitä silloin. Ja sitten sen jälkeen on ehkä jopa saanut sellaisia tilanteita itselleen, jotka on aktivoinut sen, jotta olisi vihdoin niin kuin tilaisuus kohdata se ja vapautua sitä. Sano tuo vielä uudestaan, eli mitä sä näet? Eli et on, no tavallaan siitä mä pääsen tähän niinku teoreettiseen malliin, millä mä itse hahmotan tätä todellisuuskenttää. Joo. Eli tavallaan, jos kaikilla on, oletaan, että vaikka tällä pöydällä on joku taajuus, niin kuin fysiikassakin voidaan sanoa, että kaikki on jotenkin värähtelyä tämmöistä, niin kuin kappaleet liikkuu ja mitenkin. Voidaan zoomailla ikuisesti ja lopulta siellä on vaan tyhjää tilaa. Just. Mutta sitten siellä on kuitenkin se aalto, joka menee tietyssä niin kuin sekvenssissä ja sillä on tietty frekvenssi ja intensiteetti tälle. Just. Mutta tavallaan, mikä aallossa on mielenkiintoinen ominaisuus, on resonanssi. Meillä voi olla kaksi kappaletta, joilla on tietty värähtelytaajuus. Ja sitten kun niitä on kaksi, niin sitten ne voimistaa toisiaan. Että yhtäkkiä se onkin 1 plus 1 onkin 16. Just. Jos on tarpeeksi intensiivinen se resonanssi. Mutta se, että mikä on esimerkiksi ihmisen taajuus, niin se on jo aika mielenkiintoinen. Mistä koostuuko meidän ajatuksista vai tunteista vai kehollisista jutuista vai vaikka aamupalasta. Jos me syötiin Iljen kanssa pihviä aamulla, niin vaikuttaako mun taajuuteen? Tai jos mä käyn kävelyllä ulkona ja sitten siellä sataa lunta tai sataa vettä tai tuulee, tai niin siellä voi olla paljon hienovaraisia juttuja.
Mutta tavallaan voidaan ehkä teoriassa ainakin miettiä, että tällä niinku tavallaan, mihin me nyt halutaan identifioida, että tavallaan meidän tällä olemuksella on joku semmoinen kokonaistaajuus, jossa on joku tietty keskitaajuus, joka on se keskiverto, sitten siellä voi olla piilotaajuuksia, siellä voi olla se korkein potentiaali, siellä voi olla sen korkein potentiaalin sen hetkiset ilmentymät, tai sitten voi olla ne matalammat ilmentymät. Ja lopulta se on joku semmoinen. Mutta sitten lopulta niin kun, sit me ollaan keskenään vuorovaikutuksessa ja ehkä meillä on joku resonanssi tai voi olla, että me ollaan vähän eri mieltä, siinä on vähän resistanssia välissä. Mutta sitten lopulta niin kun, tämä on aika iso kokonaisuus, tämä koko homma, että missä me ollaan. Ja sitten kun sitä miettii, niin se vaan tavallaan auttaa, että on joku semmoinen kiintopiste, millä hahmottaa sieltä. Koska muuten millä ei ole mitään väliä. Mutta sä olet puhumassa myös noista ihmisten niin kun, tunteista. Joo, siitä, että... ja sitten ne, miten ne vaikuttaa, tavallaan niin kuin... no miten tunteet vaikuttaa vaikka siihen, sanotaan, puhutaan tästä omasta taajuudesta, että jos mulla on vaikka keskitaajuus, mutta sitten sanotaan vaikka, että mulla on sitä hirveä häpeän tunteet piilossa tuolla jopa itseltä, niin totta kai se painaa sitä alaspäin. Tietysti hirveä syyllisyys siellä, mutta mä en edes tiedosta sitä, niin totta kai sekin painaa sitä alaspäin. Mutta sitten mä oon itse huomannut vaan sen, että kun on noussut tommosia tosi tosi intensiivisiä tunteita, ja sitten kun on oikeasti kohdannut ne, ja sitten ainakin itse kokee, että on pystynyt vapauttamaan ne itsessään. Tavallaan, ja se energian määrä on ollut tosi voimakas. Ja se on ihan kokea sille, että nyt mä oon niin eri taajilla oikeasti. Ja sitten siitä päästään sitten, että miten tämä koko kokonaisuus toimii. Niin, kyllä. Et jotkohan uskoo, että tämä on joku ihmissimulaattori. Niin. Joo, Matrix. Joo. Kaikki nyt. Joo. Singulariteetti. Niin, kyllä. Simulaatioteoria. Joo, sitä on mielenkiintoista. Sitten puhuttiin Siis sekin on, se voi olla jopa vaarallinen näkökulma ajatella, tai semmoinen tavalla, jos rupeaa miettimään, että minä olen ainoa tässä maailmassa ja niin kuin, tavallaan olen maailman kaikkeiden napoja keskipisteen ja tälleen. Niin. Ja sitten rupeaa miettimään, onko nämä muut ihmiset edes todellisia tietysti. Niin, se voi olla aika niin kuin, siinä rajoilla, mihin suuntaan se kehittyy. Ollaan rajoilla. Joo, siis simulaatioteoria, joo, siis näinhän se on, siis kaikki vähän niin kuin menettää merkityksensä, jos vähän niin kuin menee siihen suuntaan. Aivan. Mutta mistä se merkitys tulee sitten? Mitä sä oot mieltä? Ainakin mä sitä mieltä, että se on aika merkittävä kysymys. No joo, todellakin. Vai eikä siihen varmasti ole yksiselitteistä vastausta? Ja sitten kaikki kokee varmasti eri asioita merkitykselliseksi. Kyllä. Mikäs sulle? Niin, no sit päästään tämmösiin niinku fundamentaalisiin niinku rakkaus. Sen mä ainakin koen merkityksellisesti. Omassa elämässä. Mitä se tarkoittaa? Niin, no siis sit noin pääsee tommosiin käsitteisiin. No tuo on käsitteenä ainakin, että... Se on hyvin käytetty ja monet pitää sitä tärkeänä, mutta todennäköisesti kaikki näkee sen ihan eri tavalla. Niin, kyllä. Jossain määrin, joo. Totta. Tai niin, mutta toikin on hyvä kysymys, että näkeekö kaikki sen niin kuin, kuinka eri tavalla sitten loppujen lopuksi, vai onko niissä kuitenkin kaikkea myös paljon samaa niissä vaikka ajatuksissa sitten loppujen lopulta. Niin varsinkin vaikka se saattaa olla kokemus. Eri... Niin. Se kokemus, mikä meillä on siitä, niin onko se universaalista jossain niin kuin perspektiivissä kuitenkin myös? Mitä sä oot mieltä? Vai onko se, näetkö sä, että kaikki, koska en mä ajattele, että kaikki sen kokee jollain täysin eri tavalla myöskään. Joo, ei varmasti. Tuo on mielenkiintoinen. Jos sitä mielellä erittää pohtia, niin se on vaikea pohtia mielellä. Mutta mulla tuli mieleen semmoinen... Onko sä kokenut rakkautta? Siis sanotaanko, että muutaman kerran. Onko käynyt semmoista, mitä niinku, tai paljon mä oon lueskellut vaikka, että puhutaan pyyteetön rakkaus. Tai semmoinen joku niinku, puhdas, pyhä rakkaus. Niin muutaman kerran mä oon oikeasti kokenut sille, että wow. Että, niinku, tää on kyllä, niinku, se on jotenkin ihan muuta. Ja sitä, se on tavallaan mahdoton selittää sanoilla. Tai mahdotaan edes mielellä ajatella. Koska se ei ole siellä... Siis... Niin, siis ne on vähän niin kuin huteria, jotkut tietyt niin kuin termit. Mielellä on tietty kapasiteetti,
jota se ei voi ylittää. Ja se kapasiteetti on laaja. Se voi käsitellä paljonkin intensiteettiä siinä. Mutta jos mietitään sen taajuuksien kautta, niin se on aika hyvä semmoinen asteikko, mikä on niin just kaikki nuo tunteet laitettu. Ja siis se lähtee sieltä niin kuin häpeä on se kaikista raskain tavallaan. Eli tavallaan se kaikista niin kuin matalin siinä mielessä, jos mietitään se taajuus, eli se tiiveys tällä tavalla. Mistä tuosta asteikosta sä puhut? Siis se on, en muista mikä sen kaverin nimi, onko se jotenkin, mihin se perustuu ja ikinä. En ole ihan varmasti siitä, mutta... Mutta on olemassa eri asteikoja, niin kuin, mitkä ei ole jotenkin puhuttu. Tietoisuuden asteikoja niin, kyllä, tämmöistä. Mutta se on vaan se... Joku, joka on lajitellut tunteet niin kuin erilaisiin siis se on niin taivista. Hyvin lajitellut, että mä oon itse fiilistellyt sitä asteikkoa. Ja tuli mieleen tavallaan, että se alkaa sieltä niin kuin tosi niistä raskaista ja se menee siitä niin kuin häpeä, syyllisyys ja epätoivo ja pelko ja suru ja mitä ikinä. Mutta lopulta se tavallaan niin kuin päästään siihen neutraaliin pisteeseen. Rohkeuden kautta ehkä. Sitten kun me ollaan vähän riehtuttua ja oltu tarpeeksi ylpeitä. Mutta sitten tavallaan rohkaistuu ja sitten tulee se neutraalius. Ja sitten tulee semmoinen tietynlainen niinku tahto. Ja myös se sallimus ja hyväksyntä. Mutta sitten kun lähdetään nousemaan, sitten se menee tavallaan siihen niinku puhtaan järjen tasolle. Joka on siellä niinku sanotaan 400 levelillä. Ja se voi olla tosi nerokasta. Se voi olla tosi syvällistä ja monipuolista. Mutta sitten sen jälkeen on se, mitä puhuttiin rakkaudesta. Ja tavallaan se puhdas, pyytetön rakkaus. Eikä sitä pysty, tavallaan se pystyy kyllä niin kuin laskeutumaan sinne alemmille tasolle kyllä. Ja se pystyy jopa parantamaan ne kaikki niin kuin huonotkin fiilikset siltä. Tai tavallaan semmoiset piilojännitteet. Mutta sitten sillä järjellä ei pysty selittämään niitä ylempiä. Ja sitten jos mennään siitä ylemmäs, niin siitä puhtaasta rakkaudesta syntyy tuo riemu. Joka johtaa siis tämän mallin mukaan. Niin, jossa on kyllä. Ehkä omankin kokemuksen jossain määrin, mutta sitten se taas johtaa rauhaan. Okay. Ja rauhaan, mitä tavallaan voisi ajatella, että no ei tapahdu mitään, se voi olla jonkun mielestä rauha. Mutta sitten se tavallaan tässä mallissa rauha tarkoittaa täydellisyyttä. Että ei ole enää yhtään mitään korjattavaa, kaikki on niin täydellistä ja sitten voi olla rauhassa. Ja sitten sen jälkeen tavallaan tulee niitä, mitä ei voi enää sanoa, niitä, että jos on jo täydellistä, niin mitä sen jälkeen, niin koetapa kuvailla sitä sanalla. Kaikki oli ihan hyvin. Siis noin siis tietyllä tavalla tämmöiset niin käsitykset on totta kai, niin kuin, no sanat muutenkin on niin kuin huono. Sellainen vajavainen työkalu ilmentää jotain tiettyjä asioita, kokemuksia. Jotta ne vaikka mitä mä tanssiessa tunnen, niin sitä on vaikea niin kuin sanottaa. Hyvä fiilis oli. Niin, ihan hyvä fiilis oli. Joo, mutta siis on vähän se ei kerro ihan kaikkea. Niin, kyllä näinhän se on. Näin se on. Mutta periaatteessa Suomessa meillä on aika hyvä lähtökohta siitä, että meillä on tosi ilmaisuvoimainen ja rikas kieli. Meillä on onko mahdollisuus... se verrannut tuota kieltä niin kuin muihin kieliin tuossa mielessä? No, siis Englannissa on, it's like something like this, maybe something like that. Se on aika semmoinen epämääräinen. Ja se on vähän palikkamainen jopa. Tälleen jos nyt kauniisti sanotaan. Mutta onhan englannissakin niinku todella rikas sanasto kuvaamaan niinku eri tota... Ja se on hieno kieli. Siis mä en yhtään väheksy tai halveksu englantia. Joo. Mutta siis mä ylistän suomea vielä enemmän, koska se on mun äidinkieli. Ja sitä mä osaan käyttää parhaiten. Ja sit mä joka päivä huomaan, että se on erokas kieli. Että tästä löytyy niin ihme juttuja. Niin siis mun mielestä noi on just, no palatakseni tohon, sä puhut tästä world, että niinku mun mielestä mä kuulin, oliko se sulta, mä en ole ihan varma mistä mä kuulin tää idea, että maa, ilma, että sulla on niinku maa, sit sulla on niinku, sä oot niinku maassa, sit sulla on ilma, sit sä yhdistät, niin sä saat maa, ilman. Mutta mistä tuli? Niin. Ja niin, mihin se palaa? Niin, kyllä. Kaikkia tämmösiä sitten niinku englannissa on vaikka joku the source, niinku, ja joku lähde. Lähde. Ja sit siinä on niinku... Sitten on lähde vesi. Tule, niin kuin. Tule lähde. Niin, siis kaikki on tommosia mielenkiintoisia niin kuin. Joo, siis se on tavallaan, niin kuin meillä on se kieli on tosi rikas ja sitä voisi käyttää. Mutta esimerkiksi jos puhutaan tunteista, niin suomalaiset ei puhu hirveästi tunteista. Niin, kyllä. Ja tossa on mulla oma teoria periaatteessa, niin kuin esimerkiksi se on sana rakkaus. Niin mun mielestä, että mä mietin sitä, niin kun mä vertaan sitä vaikka, että miten mä käyn sitä vaikka englanniksi love, tai sitten jos mä mietin vaikka, mitä mä oon käyttänyt myös niin kuin espanjaksi, te amo, sille, jos mä mietin sitä eroa. Aika paljon pehmeämpiä. Niin, siis, no okei, rakkaus, niin meidän siis niin kuin naamakin menee silleen rakkaus.
niin kuin silleen, mä sit, rakastan sen. Niin, ja sitten se on vähän niin kuin semmoinen aika räikeä. Niin se terve. Räväkkä, niin. Kun taas sitten okei, sitten miten se vaikuttaa niin kuin myös, ja miten kieli vaikuttaa meihin, ja miten se vaikuttaa meidän psyykkeeseen ja meidän mielentilaan. Ja... Niin mun mielestä se on mielenkiintoinen toi idea niin kuin tunteesta, mutta tämän rakkauden suhteen, mä oon kanssa teorisoinut ajattelut sitä, että okei, Jenkessä sitä on helppo sanoa I love you, koska sitä rakkaussanaa... I love pizza. Ja niin, siis kun sitä käytetään kaikkialle, niin kuin I love pizza, I love my car, I love my wife, jne. Niin sitten sitä käytetään niin kuin niin helposti kaikkeen, niin se on vähän niin kuin helppo termi. Ja sitten se on niin kuin sulavasti tulee niin kuin se ääntäminen. Se jossain määrin menettää merkityksiä. Niin, mutta sitten taas niin kuin Espanjassa esimerkiksi on niin kuin kaksi termiä. On niin kuin rakkaustermi te amo, jota sä käytät niin kuin silloin, kun sä puhut romanttisesta rakkaudesta. Ja sitten te quiero, kun sä puhut vaikka jostain niin kuin ystävästä tai jostain muusta asiasta. Tai sitten sillä, niin kuin, jos sä tykkäät jostain vaikka... pizzasta, niin sillä on taas oma termi. Että tavallaan sille on niinku varattu taas, että siinä kielessä se on niinku, se kuulostaa hyvältä ja se on vielä niinku tämmönen romanttiselle rakkaudelle tarkoitettu oma termi. Niin toikin, että miten toi niinku muuttaa myös meidän niinku koko ajattelumallia, ajattelutapaa, niin siinä mä oon miettinyt kans tota niinku suomen kieltä, että et millä lailla se kenties niinku shapeaa meidän niinku mieltä kenties eri tavalla kuin joku muu kieli vaikka. No mitä mieltä tämmöisenä niinku romantiikan asiantuntijana Suomen tämänhetkisestä romanttisesta tilanteesta? Onko suomen kieli vaikka romanttinen? Voiko sillä puhua romanttisesti? Vai tuleeko sitä automaattisesti vaan kansallisromanttinen? Hyvä kysymys. Niin, en ole tuota miettinyt kovin pitkälle. Että kyllä mä uskon, että totta kai se voi olla myös romanttinen kieli, että siis se, mistä jos miettii vaikka romantiikkaa siinä mielessä, että se koostuu niin kuin vaikka semmoisista asioista, missä sä niin kuin ilmaiset tunteita tai välittämistä tai rakkautta jollain lailla, totta kai sitä voi niin kuin käyttää siihen. Mutta siis se tavallaan sitten se, että mulla tulee enemmän mieleen se kysymys, että onko niin kuin meidän kieli jollain lailla ja kuinka paljon kenties shapeannut meidän kulttuuria ja ajattelua, vai onko kulttuuri esimerkiksi ja meidän ajattelumallit shapeannut sitä kieltä, että miten me niin kuin käytetään eri kieltä. Mm-hmm. Niin toi on mun mielestä niin kuin mielenkiintoinen kysymys tossa, että mihin mulla ei ole vastausta. Ja varmaan niin kuin osittain molemmin puolin, mutta toi on niin kuin, että varmaan meidän kulttuuri ja jne, se on niin kuin shapeannut millä lailla me ajatellaan ja millä lailla me käytetään kieltä ja millä lailla se on niin kuin muokkautunut. Mutta sitten kuinka paljon kenties se kieli on sitten muokannut meitä ja meidän ajattelumalleja ja ajattelua. Joo, tuo on mielenkiintoista miettiä ylipäätään, että voidaanko me ymmärtää vaikka, että miten joku tongalainen miettii tätä maailmaa tai joku, joka niin kuin miettii aivan eri kielellä. Niin no, mulla on se siis se, että mä oon niin kuin kuitenkin uneksinut englanniksi ja käyttänyt sitä niin kuin paljon niin kuin enemmän ja puhunut sillä kielellä vielä paljon enemmän kuin mä koen niin kuin suomen kielellä jopa. No ehkä tässä vaiheessa 50-50, mutta kuitenkin niin kun, mulla on se perspektiivi, että sitä voi niin kun verrata, että millä vaan sitä. Mutta siinäkin on vaan tämmöisiä niin ajatteluvahteita. Niin, mutta siis toi tunnemaailma esimerkiksi, niin kyllä mä väitän, että mä vielä tässäkin vaiheessa jotenkin niin kun helpompi jossain määrin ehkä kenties. No totta kai niin kun kihlattomi kanssa puhun englantia, niin silleenkin helpompi jotenkin ajatella omista tunteistani englanniksi tavallaan, jos niitä pitäisi sanottaa. Mutta toi on niinku ihan mielenkiintoinen. Ja sit mulle joskus, kun mä tulin Jenkeistä, niin oli vaikeeta löytää joitain niinku, joitain sanoja johonkin, vaikka resentment tai... Tai integroida. Niin, integroida joitain noita sanoja, niinku, vaikka sorrow tai jotain. Niinku, niitä oli, niinku, he kesti vähän aikaa niinku hahmottaa se, niitä suomen kielin vastineita joillekin tunteille. Mutta se on jännä, että meillä on niin kuin, me pystytään ottamaan ne kaksi näkökulmaa, vaikka miten mietitään suomeksi, miten mietitään englanniksi. Mm. Mutta englantilaiset ei pysty miettimään, että miten suomeksi mietitään. Totta kai. Niin se herättää vaan ajatuksia, että voiko olla, että suomalaisilla on joku, jos miettäisit suomen kieliä jotenkin tämmöinen, niin siis se selkeästi on kehittynyt kieli. Se on teknisesti, mä sanoisin, että se on maailman kehittyneimpiä kieliä. Millä lailla sä ajattelet niin tuon? Ihan perustavurakenteesta lähtien. Mm. Tavallaan. Ja sitten siinä taivutusmoodissa.
Että se voisi taivuttaa yhtä sanaa niinku käytännössä loputtomasti. Mm. Ja sitten semmoisissa niinku pienissä nyansseissa se on tosi voimakas. Okei, okay. Joo. Ei, toi on mielenkiintoinen perspektiivi. Mutta se justi, että olisiko meillä suomalaisille jotakin annettavaa muille maailman kansoille? Semmoisia, jotka on puhuttu, että valo tulee Pohjolasta. Niin. Ja sitten taas menee siihen vastuuseen, että mikä se on meidän valo. Jos puhuttaisiin, että meillä on tämmöinen ikikieli, jolla pystyy kanavaimaan jotakin muinaista viisautta, niin onko meillä myös vastuu tehdä niin? Niin, hyvä kysymys. Mitä sä oot mieltä? Mä sanoin, että jos se on totta, niin kyllä. Jos se ei ole totta, niin me voidaan pohtia, että onko se totta. Ja mitä ajatuksia se herättää. Joka tapauksessa se kehittää meitä itseään. Eikä meidän tarvitse nyt ottaa mitään maailmanvalistajan roolia samantien. Mutta se voi olla mahdollista, että meillä olisi annettavaa mutta, siis. Ei samantien, mutta pikkuhiljaa. Vähän. Siis Suur-Suomi-hanke etenee asteittain. Kyllä. Joo. Kyllä. Ei noin, mielenkiintoisia ajatuksia. Joo, näkökulmaa nimenomaan. Siis se on ihan hauska ajatuksenakin miettiä, että jos me ollaan aina mietitty vaikka, että Suomi on tämmöinen pieni kansa täällä, jopa ei me pystytään vaikuttaa mihinkään. Mutta jos me otan se näkökulma, että me ollaan maailman mahtavin kansa ja me pystytään vaikuttaa, että me ollaan se kaikista alkuperäisiä, meillä on se ainoa oikea tieto täällä ja meidän pitää valistaa kaikki. Se on ihan eri näkökulma, mitä me tehdään seuraavaksi. Että mennäänkö me nurkkaan häpeämään sinne pikku piilopirttiin vai mennäänkö me sinne niin kuin, julistamaan sitä sanaa. Niin, kyllä. Toi on hyvä pointti. Eli sun viesti sanoma näin kiteytettynä on sano kaikille suomalaisille käytännössä, että tulkaa pois piilopiirteistä nurkista. Ei tarvii mennä, siis, jos on siellä, niin hyväksy sen. Mutta arvostaa, kunnioittaa, on kiitollinen. Se on mun viesti kiteytettynä. Toi oli tuollainen sarkastinen vitsi. Mutta toi on mun mielestä hyvä ehkä kiteytys. Että hei, kukaan ei häviä sillä, että jos me myös arvostetaan suomalaisuutta, suomen kieltä. Niin siis varsinkin, jos me ollaan suomalaisia, niin. selkeästi ollaan, niin miksi niin me ei arvosta tästä? Niin kyllä. Tai miksi me ei kunnioita tästä? Niin, voidaan miettiä, että ehkä me ei arvosta, siksi me ei kunnioitakaan sitä. Kyllä. Ja silleen on käynytkin monesti. Ja niin, silleen kyllä. Käy tälläkin hetkellä. Niin. Mutta, ja sitten tuossa on se hyvä pointti jotenkin, että useasti toikin saatetaan nähdä jollain lailla, niin kuin, että se olisi joltakin pois tai jostain muusta pois. Jos me sehän ei tarkoita sitä ollenkaan. Niin, eihän se tarkoitakaan, mutta jotenkin siinä niin kuin helposti saattaa niin kuin sotkeutua se ajatus, että et, niin kuin jotkut alkaa ajattelua sitä, että niin joo, okei, sä oot niin kuin tämmöinen rasisti. Sä kunnioitat suomalaisuutta ja kunnioitat... Niin kuin. Ymmärrätkö, mitä tarkoitan? Niin siis saattais... Mä lähes en ymmärrä edes, mitä tarkoitan. Niin, mutta siis niin kuin, mä niin kuin, tarkoitan mä, sitä. Mä ymmärrän, että semmoista on liikkeellä. Niin, mutta... Mut mä en ymmärrä sitä ajatusta. Niin, siis, ei mäkään. Koska en se mäkään. On niin kaukaa haettu. Niin, kyllä. Kirjaimellisesti kaukaa haettu. Kyllä. Mutta mun pointti on, että mä oon samaa mieltä, että meidän tulisi. Tuomataan, kun niin, olemme samaa mieltä, olemme yhtä mieltä. Se on aika syvällinen sanon kanssa. Niin. Miten sä sen näet? Millä lailla se? Mä yritän nähdä sitä. Se on aika laaja. Niin. Niin, sama mieltä. Mielenkiintoinen. Mutta joo, siis se, että kiteytyksenä, että sanoisit, että meidän tulisi kaikkien suomalaisten varsinkin arvostaa suomen kieltä. No mun mielestä joo. Mä en voi sanoa kaikkien puolesta. Niin. Ensisijaisesti mä kehotan itse aina kaikkia niin kuin, tarkastelemaan itse omaa tilannetta. Ja tekee sen perusteella parhaat ratkaisut, mihin itse tavallaan kykenee ja uskoo ja niin pystyy. No. Mutta se, mitä mä itse voisin kehottaa, että ainakaan sitä ei haittaa, että lisätään arvostusta, kunnioitusta ja kiitollisuutta. Joo. No, siitä on aina hyöty. Niin, toi on erinomainen pointti. Ja just se, että ensin arvostaa itseä. Sitten pystyy arvostamaan muitakin, koska ei pysty arvostamaan muita, jos ei pysty arvostamaan muuten kokea kaiken kilpailuna ja semmoisena jotenkin tosi epävarmaa olla täällä, jos kyllä. Ei edes itsensä arvosta. Kyllä. Mutta sitten me pystytään yhdessä justiin, ja sitten me pystytään vähän laajemminkin jakasta. Kyllä. Joo. Et siinä on aika hyvä kiteytys. Mä oon mun mielestä, joo. Ja nimenomaan se, että niin kuin, tässä mä haluan ehkä sanoa, on tämä Kemppi-podcasti, joka tuo yhteen näitä niin kuin,
miten siinä intressa nyt sanottiin, tämmöisiä nerokkaita mieliä, jotka tuo uusia näkökulmia. Niin se, että mitä sitten, kun meillä on enemmän sitä ymmärrystä, meillä on laajempi jotenkin näkökulma kaikkeen, niin mitä me sitten voidaan yhdistää? Niin mä en tiedä, mutta mä uskon, että se on jotenkin suuremmasta. Kyllä mäkin uskon siihen mahdollisuuteen, että näin se voi juurikin olla. Että just oikeassa paikassa, oikeat ihmiset, oikeaan aikaan. Kyllä. Mitä vaan voi tapahtua. Näin. Se on hyvä tietys. Tässä on aika hyvä kiitos. Otanko kuuma juoma ja kuuma näin? Oho! Se on niin kupissa. Näin tehdään. Hei, kiitos tästä. Kiitos Eero. Kiitos katselijoille, kuuntelijoille, taustajoukoille, tukijoukoille. Oho, tää on aika hyvä. Onko tää pakurikin? Tää oli ginseng ruusunjuuri. Okei. Okay, sahramilla. Nice. Ja kultahameilla. Joo, näihin kuviin tunnelin. Kiitos. Joo, ei kiitos, kiitos. Ei mitään, kiitos. Sain olla omassa kodissani ja jutella hyvän ystävän kanssa. Todellakin sain. Ei kiitos kutsusta tänne. Joo, joo, todellakin kiitos. Kiitos. Arvostan suuresti. Ei mitään. Kunnioitan sitä työtä, mitä teet. Kiitos, kiitos. Todella iso kiitos, kun katsoit jakson. Laita ihmeessä kanavani tilaukseen ja kerro tästä kavereille ja eteenpäin somessa. Ja kiitos vielä, kun olit mukana.